Nelipeli. Moi. Se on Mika, se on Mape. Ja tänään ollaan vähän tälleen niinku, tää on koston, kostoa ilmassa vähän. Mape laittoi mut ihan tota blindina tsekkaamaan tota Battletechia silloin. Aivan. Heitti mut niinku altaan syvään päähän ilman minkäännäköisiä kellokkeita ja se oli vaan, että oikein. Go have fun, live and prosper. Fun was had. No siitä voi olla montaa mieltä. Tällä kertaa Mika on kostamassa Mapelle, kun varas lähdetään tätä tota entisen XCOMin tekijän uutta spirituaalista suksessoria, eli Phoenix Point. Phoenix Point. Kyllä. XCOMin kopioon. Kutsutaan spiritual successoriksi. Sure. Koska tää on, niinku, tää on sitä niinku samaa vanhaa oldia aika pitkälti sitten, mutta uusilla esimerkiksi Unitillä tehty tää. Wink wink. Ja tota, vähän tämmöstä niinku siis uutta kiillotusta siihen vanhaan systeemiin. Tää on tota, ihan vaan tämmönen pre-alpha development buildi, mikä tota, saa kun backkäs tätä kehitystä. Joo. Siitä ei hirveästi löydy vielä sisältöä, että se on random shittiä, mitä voi pelata, ja yksi tommonen pieni skenaario, minkä voisit pelata, eli toi Fort Freiheit. Mennäänkö sinne? Mennään Mape sinne. Laitetaan Mape ihan kuin kylmiltään siihen, niin koskaan nähnytkään tätä videopeliä. Vaan pelannut mun XCOMit sitten ja vähän on Terror of the Deepia ja sitä uutta XCOMia tosiaan pelannut kanssa. Mutta niin, sen luulisi on hyvä. Hold on, juoksee jo. Niin, teet. Meidän voi liittää kameraa. Ihan vastis. Huuja ei voi kääntää. Ja tosta sen, muistatko nähdään tänne hinsottelua, niin silleen, että onko tää XCOM 3 niinku, näitä tota, niinku uusia vai? Mites tää on tehty? Ja mitä sä osaisit kenties spekuloida tän perusteella tästä näin? No meillä on tässä squadia, tässä tossa on juoksunopeista, sitten tässä tuplajuoksu, niin, sprintti. Kaksi movea periaatteessa, niinku action pointteja per tyyppi. Toi sininen alue on se, millä sä voit sille yhdellä mennä ja tehdä jonkun toisen tota actionin, tai sitten toi niin kuin kiirehtiminen ja menet tuolle keltaiselle alueelle. Ja niistä kyllä toi puolikilpi tossa olla half cover tai sitten varmaan full cover jossain. Full, niin. Se on toi, niin siinä on half cover ja sitten on full cover. Kyllä, tää on erittäin sitä niin kuin XCOMia. Kyllä teit enemmän. Täällä jossain joku Overwatch-ominaisuus. No, sä et voi käyttää Overwatchia, mutta se on tuolla toiseksi viimeinen oikealla. Mutta sulla on nyt ehkä spacella, sä voit lopettaa. Niin ja sitten end action. Tupla space, niin sä voit lopettaa vuoron sillä. Nää on kaikki vähän erilaisia nämä tyypit. Niin kuin, että joo, niin joo, se on vaan kun on tää joku sniperi. Jep, siinä on sun sniper tonne asti. Joo, on siis. Sitten painappa tota, vedä hiiren rullaa zoomaan. Niin okay. Tässä on kato vähän tätä niinku eri hommaa, että tämä ei pelkästään tää ei niinku vaan laske sit niinku prosentuaalisesti, niinku, että sulla olisi 10% chanssi osua tohon noin vaan. Läpi. Kaksi damage, not bad. So full cover. Mikäs täällä on joku? Se on vähän tommonen. Se on haulikko. Ei. Ihan tommonen machine gun of doom. Let's do it. Okay. Ja sielläkin on sitten tota niinku erilaisia ruumiin osia noilla alieneilla sitten just, että nyt sä periaatteessa kilkuttelet melkein kaikki siihen kilpeen vaan, mikä silloin tuossa on edessä. Aivan kato, joo. Tätä alien activity vähän tuttu jostain pelistä. Tippaan se vaan diplojassa. Gotcha. Ota vaikka se ja tähtää siihen. Sillä ätäkillä sieltä. Rullalla tähtää. Sä voit siirtää tota niinku liikuta sitä vaan niinku. Aa. Sä pystyt tolleen kato tsiikaan noita erilaisia osia tuolta. Että tässä näkyy just pää on esimerkiksi, näkyy just tossa, on yksi armori ja vähemmän hitpointteja. Ihmeisesti on aika hyvä, että sä osuitte siihen päähänkin sieltä sitten. Tässä mä tain just, mikä tää on tuota Falloutin, tai uusia Falloutin, se vatsisysteemi. Niin. Sieltä vaan kato kilven välistä. Niin, kilven välistä vaan kato. Se vaan se vaikuttaa kato sit just niinku osumatarkkuuteen sun muuhun. Et jos sun pää on tuhottu. Disable the head. Pää on aika disabled kyllä. Et remove the head. Et loputtomasti voi niinku vaan tuhota se samaa.
tähtää. Niin, jos ampuu jonkun jalan irti tai muuta. Mm. Niin, että sä voit periaatteessa vaikka niinku tähtää pelkästään tuohon kilpikäteen, sä voit niinku tuhota sen kokonaan. Niillä ei ole enää kilpeä, mitä käyttää. Ja ne on pelkästään sitten niinku melee-kavereita, vaan nää grabmenit. Että aivan. Ne tulee vaan riveleihin roikkumaan ja koittaa lyödä sua niiden pinserillä, mutta jos sä ammut niiden pinserit irti siitä, niin... Aivan. Tämä on kanssa, niin tää on vähän tämmönen heavy mörsäri tyyppi. Tää on sit tämmönen rocket launcherikin messissä, että... No, suosittelin säästää sitä vielä. Right. No, ah, niin, se on tuo sama tyyppi, niin tuolla heavy mörsärillä on kanssa tekoäly. Melee tyyppi. Miksi se juoksit tuohon? Ai, onka merkis se, oh shit. Deploying shield. Jaa, ei se lyömään kumpikaan. Jos vaihdan kohdetta tässä. Totta, niin. Niin, toi on siis niin samalla kuin niissä lukemissa X-komeissa, että kaikki toimii niin kuin siis suorastaan ulkomuistista, jos sä oot niitä pelaillut ja sitten rupeat pelaamaan tätä näin, niin sä oot silleen, mites mua, okei. Okay. Tää on ihan samalla lailla kuin siinä. Niin. Joo. Mut siis se on se toimiva tapa tehdä tämmösiä pelejä. Kyllä. No joo, sitä onkin just hauska, että kun tuli nää Firaxisin X-Men remakeit, niin siinä oli just se idea, että se on se sama peli, että se on helppo lähteä siihen peliin mukaan. Siinä on vaan näitä modernisointeja just tehty ja pieniä kivoja juttuja. Missä on reload? Et sä voi reloadat sulle action points. No action points to spend. Mikäs tää on? Se on se sniper, joo. Pistols. Miksi liikut sen? Ammusta selkään pistoli. Tää on varas lähtö. How do I aim it? Mennäkin pääsit tuohon lähelle. Vähän liian lähelle ehkä. Ehkä sen snaristi ihan. Porso. Mä en tiedä, mä en koskaan mennyt pistoolilla noin lähelle. Tämä kirjaimesti menee vaan silleen, excuse me. Shieldin takaa. Oh god, first aid. Mape tuli saman tien pilaamaan kaiken. Porso. Kyllä. Vieläkin. Se on vielä huomattavasti vähemmän action pointteja käyttää tuon pistoolia. Hyvä. Tai se on varmaan helpompi. Sä oot tehnyt enemmän lämää. Todennäköisesti sä oot vaan ampunut sillä... Sä oot vaan ampunut sillä rifleillä vasta niinku... Mut perinteinen kato ei voi kuluttaa niitä kiikarikkuteja tuossa niinku lähetäisiltä, jos tekee huono damagea läheltä. Sitä vielä tietää sitä tämän pelin tyyliä, että... Sentään niinku semi-hitaasti liikut siihen. Nyt sä oot voinut laittaa Overwatchinkin päälle. Niin tällä on nää chikat toinen vasemmalta. Tämä. Nothing happens. Wow. Sillä on noin jump jetit. Pystyy hyppää ja sitä voit rullalla vielä ylöspäin. Se pystyy hyppää vaikka tuonne katolle esimerkiksi. Let's do it. Voisi täällä stomppaa vihollisten päällä niin battle tekisi. Ei. Se on aika siisti kyllä. Toivottavasti koko versiossa. Se veti kuitenkin. Ne on se Overwatch, ne käyttää kyllä, ne ampuu takaisin, jos niitä uhataan. Se on ihan hyvä, joo. Täällä on se kiikari. Päästä ihan tonne asti turvaan, koska tossa hyvä paikka. Hitaasti, mutta varmasti. Ai niin, tää pitää laittaa sit chases, ei mulla ole varaa siihen. Ei oo nytkään varaa. Get sniper. Get cover. Oh shit, mikä siellä on? Itams! Ludes. Rajalliset kudit, katso tässä näin. Tämä ei pystykö enää ampua näissä. No siis sä näet, jos sä painat, painat sitä kalloa. Siinä käy niiden yläpuolella. Oh, niin. Nyt se, niin kuin, siis, se näkee sen, mutta se ei näe se suoraan siihen suoraan linjaan. Aivan. Siihen hommaan. Se reload. Just to be sure. Oh yeah. Mikä se voisi tehdä? Se on sun perusmosari. Perus Mosa of Doom. Reload. Inductions. Eikö tääkään näe sitä? Mä näen ihan suoraan, niin pystyt pommittamaan. Voit sä sinne päin, voit sä lasautella sinne päin kyllä. Onko niin tässä niinku tämmönen splash damage tai
Voit sen. Kyllä se niinku suurin piirtein kato, on jotain siellä niinku mihin se voi teoriassa asua niin. Aika hiljasta. Oh dear. Onko tässä mitään tuhoutuvia seiniä? Kyllä tässä niinku siis jonkun verran sitä ballistiikkaa on ja niinku tuhoutuvia rakennuksia sen muita, mutta joo, sitä mä mietin, että jos vanha XCOM varsinkin kaikki joka ikinen palikka pystyy tuhoutumaan. Niin se oli sen pelin kyllä valtti, mikä todellakin niin. Ensimmäinen kerta, kun paskat tulee housuun, kun joku alien oikeasti lasauttaa seinän läpi. Kyllä. Mä en ollut varautunut tähän ollenkaan. Sitten se näkee sen, siinä on sulla ihan niinku... Mä vaihdan asemaa kautta sitä. Nyt ei nää. Sniper Lost voi ehkä jopa tähdätä kiinni. Lasauttaa. Machine gun. Torso. Akille left leg. Ja no tietysti jos vaikuttaa, jos sammut niiltä jalat alta, niin ne ei pysty liikkumaan läheskään niin tehokkaasti sitten. Ja bleedia. Bleed, bleed toimii just niin kuin sä kuvittelisitkin, että jos se rupeaa vuotamaan, niin ottaa sitä, niin jokaisen niiden oman vuoron alussa ne ottaa sitten bleedin. Okay. Joo. Bleed ja Poison varmaan aika tuttuja konsepteja kaikista, muun muassa kaikista videopelistä. Heitä granaattista. Ai ainakin stokkis. Let's fuck it up. Sä näet sen suoraan, joo, mutta... Headshot, näet sä tuon alueen. Niin... Aina mitään. Tai se 4 damagea siihen aikaan kyllä. Mutta toi, niinku, siis toi on toi alue kyllä. Niinku, siis se kannattaa oikeesti ottaa niinku, tosissaan se, mitä se näyttää siinä. Et... Tää on vähän huonossa paikassa tämmönen jet. Jump. Jäbä. Vaikka niin, kun pystyt jetjumppaa sieltä tonne toisen rakennuksen päälle vaikka. Eikö se ole täällä sisällä ollut joo, se on siellä, niin, siis ihan sisällä. Joo. ilman action pointteja hyppäät vaan siihen. We're coming to get you, motherfuckers. Oh shit. Sillä on armori. Sillä on tuo neljä palkkia armoria. Ei lähtenyt yhtään armoria. Ei. Se armori vaikuttaa siihen, kato kuinka paljon sitä niinku penetraatiota sen pilkureilla. Periaatteessa se ei tehnyt yhtään lämää siihen, niinku, se ei vaan päässyt sillä armorilla läpi ollenkaan. Joo. Et se on mun mielestä niinku se oikea tyyli, miten armorin pitäisi toimiikin. Oh shit. Armorin nimenomaan pitäisi olla just se, että se niinku vaikuttaa siihen, kuinka paljon otat lämää, kun sua ammutaan. Eikä silleen, että niinku armori ottaa ekaksi sitä osumaan ja sitten se menee vasta läpi. Vaan tossa se niinku armori toimii just niin kuin se olisi tarkoituskin mun mielestä. Niin just, että joo, armori pitää tai siis pitää olla tarpeeksi iso niin, asia. Niin, se pitää olla tarpeeksi iso kaliberi, että jos se pääsee siitä niin armorista läpi. Se on mun mielestä just oikee tyyli. Etkö mukaan näin ottaa alienia tosta? Kyllä, ei se oikein. Goddamn. Niin, jos sä zoomaisit siitä, niin sä näkisit, että ei siellä kyllä niinku oikein sidelineen johtu sun niin perkeleesti noita laatikoita sun muita tossa. Pystytään heittää granaattia sinne vaikka. Swappaat sieltä. Niin, tässäkin näkyy katsotaan tämä vaikutusalue. Ei se välttämättä lennä just tohon sitten. Että... Niin hyvin kuin voi vaan lentää. Mä kerran tapoin puolet tiimistä sillä, että mä heitin vahingon stolppaa päin ja kimpos takaisin. Tietysti. Se on aina se vakio XCOM-meininki, että kaikki omat kuolee vahingossa. Se on siistiä. Mikäs tää? Se on hiilauspyssy. Ah. Sä mukaan nähdä sitten. Tuolla. That's the guy. Se näkee, niin. That's the shield. Shield, siinä on kolme armoria siinä shieldissä. Katsotaan, mitä tekee elämää siihen. For science. Mm. Hyvä, menee läpi. Kukas sä ehdot? Se on siis perusmosa. No niin, tää on tää. Tää näkee kyllä kaksi. Niin, jäin kaksi. Se näkee sen sisällä olevan. Ja... Get to cover, man. Oikein. Okei, se ei näe sitä sisällä olevaa. Saadaan toi pois pelistä täältä. Niin, silloin on myös se kilpi. Ei se haittaa mitään. Nolla damage. Eli kyllä niinku sniperissa riittää, kun kaliberia mennä siitä läpi. Joo, ajattelin, että näyttää aseiden tehoja. Tää menee kyllä läpi. Se ei mennä siis ihan heittämällä. se on niinku vähän niinku... Oh lord, mersi horrible mistake. Machine gunin niinku... Käytännössä on siellä välissä. Fire weapon! Okay. Aina tää
lussut yppiölle, että yksi minus willpoweria sillekin. Niin. Really, what's going on, boy? Joo, se nimenomaan on tuo willpower-systeemi kanssa sitten, että kaikilla noilla hahmoilla on sitten oma will, mikä menee sitten, jos asiat menee huonosti, esimerkiksi kavereita kuolee vieressä tai moraalit tai muun vastaava, niin se periaatteessa hoitaa saman asian kuin mitä XCOMissa moraalit ja kaikki tämmöiset sitten, että voi joskus ne kieltäytyä tekemästä asioita silleen niinku, että tuleeskin pahankunnan paniikki, että ne panikoivat tiputtaa granaatin siihen jalkaan. Niin, niin. Se on kyllä ihan, se on, siis, se on kyllä ihan siisti, mutta välillä se meni XCOMissa niin övereiksi kyllä, joo, niin, se on se. Varsinkin enemmän annoneissa muissa, että jep. Tulee koko interceptorillinen lentokoneporukkaa. Sitten saman tien kun alien ampuu vähän sinne päin, joku panikoi ja ampuu raketin heittimellä. Niin. Se on vähän huonossa paikassa. Se oli vähän niin. No. Tämä että varautuu sitten, joka suunnasta tulee vihollisia. Niin. He dead now. Rip in pepperonis. Muistamme häntä lämmöllä. Mm. Joo, vähän höllässä on toi elämä kyllä. Se voi tuntua just, tuntuu vähän siltä, että jos varsinkin jos vetelet tuolla heavy weapons tyypillä tuolla ja kävelet vaan silleen niin kuin armorit paukkuen tuolla ja yhtäkkiä unohdatkin, että ai niin, itse asiassa jokaisella näistä ei olekaan sitten näin paljon tätä armoria. Jep. Ja henki, on, henki lähtee erittäin helposti. Se on se sinko. That missile launcher. Alien activator. Tiikasaan tänne. Joo, on läpi tosta. Raukkis. Näkee se kuulee ton tuolta. Näköjään. Oh no. Come on. Kato paljon, paljon salaista alien activityä. Ketä näet? Eikö jaksa juosta mihinkä tää Snibber? Se olisikin vähän, ehkä vähän overpowered kato sitten, jos se pystyisi juoksentelemaan pitkin poinkin kenttään. Näin se on. Toi piilo. Monster. Tapuinko mä sen tyypin täältä huoneesta? Tai lähtikö se karkuun, muistatko se? Maybe. Ei se ole kyllä hirveesti tossa armor-tyypillä saanut mitään aikaa. Niin. Juokset sinne vaan silleen, että hello! Oletko kuullut koskaan Jumalan sanaa? Sä taisit tappaa sitä paitsi. No minä en tiedä. Märkä läntti. Näin hyvä muisti meillä on. Märkä läntti vaan jäi. Just. Miksi tuohon pääsee? Hirveen huono kenttäsuunnittelu. No, noita junniturajoituksia. Oh shit. Suoja vähenee. No on ihan hauska efekti, että krumblaan tosta. Overwatch kerrankin Overwatch sitä hyötyä. Raukkas meni kato. Ei tunnu sieltä ketään. No ollaan damage. Hyvä. Näin kun ne laittelee niillä lussulla isoa tyyppiä. Hyvä, että mun HV kai toimii. Täällä käydään tuota punaisen viivalta, kun mä menen tohon, niin mä näen ton Alilin tuolta. Se on ihan kiva lisää. Täällä entää muita. Ulos mennä reittää keino. Takana on yksi No mennään sen kautta kyllä varmuuden vuoksi. Aina perinteinen sitten pelkää, menee johonkin tommoseen oven sumppuun kaksi tyyppiä ja sitten tulee se kässy siihen jostain. No, se oli sitten siinä. Hello, sir. Itsemurha alieni. Can I tell you about our Lord and Savior, the headshot? Se on aika hyvä osuus. Etui! It's not a headshot. Sä et tappanut sitä tyyppiä, sä oot. What? What is going on? Sä mukaan nähnyt sitä. What the hell? Et. Mitä tää veli tekee? Sä menet siihen pöydän viereen. Ei ollut sightlinea siihen. No oli. Tää peli on rikki. Tälle ainakaan mitään. Joo, kyllä mä väittäisin, mä kävin tossa ja se ei mukaan nähty tuolin takaa sitä, niin hyvä, kyllä rikki tää peli. Oot sä kattonut oikeaan suuntaan? Eikä sillä, mikä on sä katsonut yleinen tilanne?
Niin just. Why hello there? Mä en silloin hipaneet. Have you heard about our Lord and Savior the Spider Queen? Niin just. The Crab Beep. Crab Beep. Kyllä. Tulee käänteis. Käänteis tota niinku. Reinforcements. Niin. Okei, okay, okei. Okay. Kaksi tyyppiä näin jäljellä. Tulee jostain tieltä. Nyt tulee kieltä, mistä te tulitte. Tulee niinku samasta suunnasta. Tuolla on yksi tyyppi ja sit tuolla on se yksi. Toi mukaan ei vieläkään näe. Jesus fucking Christ. se on kato iso armori. Se on kato semmonen Space Hulk. Space Hulk armori tyyppi kato. Sä näe sieltä semmoista pienistä satana siivuista siitä. I refuse to believe it. Kyllä sen pitäis. Niin. Mun mielestä nähdä se, mutta niinku... Videopeli päätti nyt, et se ei näe sitä. Minkälainen tilanne. Täältäkin pystyy hyvin näkemään ton tyypin. Mm-hmm. Kato nyt noita pieniä siivuja tästä silmästä. Mä väitän, että tää peli on... Tota technical demo. Tai technical of the kind of randomness. Mä kääntää tätä ampua tohon suuntaan mitenkään. Et. Niin just. Mitä vittoa? Vai menis... Onks se siellä ylempänä? Katso niinku... Kaksi tasoa. Se oli tässä näin siellä. Tuolin takana. Tossa. Well. Oh well. Niin just. Heitä toiselle tyypille granaatti sinne. Kun ei pois sille heavy-voiskailla, heitä granaatti perästä sinne. Niin... Ei oo kyllä tolleen tapahtunut. Ei mulla niinku siis mulla on ollut ihan niinku siis fiksuja sightlineja niin sanotusti silleen, että niinku jos et sä oikeesti kattonut ihan sinne loppuun asti, niin et näe, mutta niinku tossa on kyllä, toi on kyllä. That's a fuck up. Snap Point Games. Kyllä. That's a fuck up. No, ehkä tää on vielä tosiaan hieman. Mm, niin siis tää on S12 niin. Turi Porta Bug näkyy ruudussa. Ei näy, kun on meidän päästöjen takana. Oh shit. Tämä näkyy ruudussa. Pre-development alpha. Kyllä. Tai niinku siis tai pre-alpha. Että tää voi niinku valehdella edes alfaksi vaan niinku. Joo. Pre-alpha. Mutta tässä on niinku tää on aika pitkälti tässä on tätä potentiaalia ja tää idea on tässä hyvin tarjolla, että niinku ainakin tämän siis tää action puolen, että tässähän on sit nimenomaan että tulee semmoinen geoscape osuus tulee kans sitten mikä tota XCOMissakin normaalisti on, missä sitten sen, sä et näe tollakaan sitä toista tyyppiä. Let's break shit up. Joo, siellä on sitten vähän tätä armoria by the by. Missä se on se face? Jossain tuolla takana just. Mm. Sieltä löytyy kuule. Pinchers. Molemmat kädet ja molemmat jalat ja... Päänsä päällä. Mitä sä näkyy sen? Niin. Press F12 to report the book. Invisible crab guy. Tästä tulee paras lähtö. Closet. Send report. Perfection. Hyvää työtä. Onko se kaatu? Tääkö on tätä niinku tota quality assurance juttu. Kyllä. Livenä. Yes. Upload complete. Me ollaan tehneet pelistä nyt paremman. Jos ne ymmärtää tossa sun screenshotista ja kyllä. Tekstistä yhtään mitään. Tää on vähän kyllä juustoinen paikka. Toi pääsee lukuttaa meitä koko ajan. Ehkä me mitään ottaako toi kai yhtään. Tuntuu, että se voi luuluttaa siitä ihan yhtä lailla. No ei toivottavasti näyttää tuon viivan vaan tuonne toiseen. Mm. God damn guys off the screen. Tyylikäs. Tota jos näkee, että jos kiinnostaa tuon oranssin viivan, niin se näkee, että se on tuo off. Illegal areas. Let's get this fucker out of here. Missä se on torso? Keltainen alue, 50% kudesta osuu vaan tolle alueelle. Kyllä, se riittää meille. Denada! That's not good, man.
Ei se mitään, ei se mitään. It's fine. Mitä helvetti? Takas. Hyvät linjat kyllä noilla. Joo. Ja tää talo on vähän tehtykin tähän tämmöiseksi niin ristituliasemaksi, että sitä näkee läpi niin joka suuntaan. Hello there. Hei, yes queen. Tällä on vaan, onks tää hiilaus pysynyt? Joo, suosittelen nyt vetäytymään strategisesti. Mitä, eikö toi kuole yhdestä headshotista? Voit koottaa. Mitäs se näyttää? Jos tästä pistää hid. Siinä on kolme armoria siinä päässäkin. Bleed. Tell me, do you bleed? Tuleeko täältä seinästä läpi, tuhoaks tää kenttiä kuinka paljon? Voinko mä olla turvassa täällä talon sisällä, mä mietin. Toi ei näköjään ammu kuitenkaan, toi queeni. Vaikka tohon. Fire it up, fire it up. Kaulavaltimoa, tarkka laukaus. Fire! On mulle damage. God damn it. Ammo. Mikäs tuolla on tosiaan? Boksi. Boksista löytyy kamaa sitten. Jos menet siihen viereen hengaamaan, niin voit inventaarion kautta sitten heittää. Mutta kaikki tommonen niin siis kamojen ottaminen ja siirteleminenkin niin maksaa sitten action pointteja. Mm. Just et voi tota, niin loputtomasti vaan askarella paskarella niiden kanssa. Joo. No. Toi vähärästää mun toi pallonaama tuolla, mutta tää johtaa sitä, onks se tikapuut tossa kohdalla vai jokin ajan? Ei. Joo, hyökkää mun lippu tulemassa. Fuck! Good news. Ei oo. Terrible news! Hello there! Yes, queen, oh no. Kato, nyt se on vapautettu se alien sieltä. Joo, niitä ei kirjaimellisesti kiinnosta pätkääkään tuota alien queenia, että, niin kuin, että missä saat suojattua, vaan se vaan rullaa sieltä läpi aika pitkälle. Niin, mä ajattelinkin vähän joo, että muuten vähän liian helppo, jos pääsi jonkin ekaan taloon piiloon. Okei, okay, no niin. Ja nyt kun se missile launcherikin on tuhottu, niin... Aivan. Oh no, the frame rate. Chunk. Aika pitkälti kaikki on nyt pilalla niin sanotusti. Niin just. Fuck you, queen. You'll never take us alive, queen. Yksi damage. Die heroic death. For the emperor. We gave them an impossible task and they did what they could. May they rest in peace. May they rest in peace. Oh no. Ripin biisis. Mieluummin mun mielestä niin kuin näin tämmöisessä peleissä, että niin kuin oikeasti vaikeusastetta. Ja no joo, että onhan selvästi tommonen niin, testikartta. Niin on. Demottaa siis, vähän. Mieluummin näin. Näin sen pitäisi oikeasti mennäkin silleen. Niin kuin, että varsinkin jos tota, niin kuin peleissä, tämmöisessä peleissä, missä on sitä permadettiä ja sun muuta sitten, niin kuin, että ne oikeasti kehittyneet hahmot on sitten tota niin kuin, kehittyneet hahmot on sitten semmosiakin, että sä oikeesti haluat säästää. Niin just. Ja sitten niinku tota, pitää olla vähän semmoista niinku cannon fodderia, mitä voi laittaa sit kaikille noille muille keisheille laittaa tonne noin. Todennäköisesti tulee kuolemaan, koska sieltä tulee siis just joku tommonen tota armoroitu kerrostalon kokoinen alien sieltä ja rullaa ne kaikki aika pitkälti niinku jonossa siinä. Että. Niin just tommonen niinku sama feature tossa. No totta kai tossa pitää tietää, että mikä sieltä tulee vähän. Ja se helpottaa jonkun verran siihen, että voit valmistautua siihen, mutta se olisi nimenomaan se pointti, kun en mäkään ensimmäisen kerralla tiennyt. Niin. Moi niinku koko tiimi oli niinku siis hajautunut pitkin poikin sitä mestaa silleen. No. Niin, aika pitkälti kaikissa eri kulmissa oli ne mun tyypit sitten. Joo. Joo, mulla kyllä perinteinen, että mulla on kaksi etuaseman tyyppiä, jotka menee sillä rynkyillä ja kokoilla ja sitten on joku sniper jossain ja takana ja medikki kotto on jossain keskivaiheella, että pääsee kaikkien luokse nopeasti, niin vähän sitten kokeilet, niin voitaanko komi ihan perustuena siihen, että sä pelaat sen
johonkin asti sitten kampanja, joka menee ihan vituilleen tai niin, vähän vituilleen, niin sitten okei, okay, mä hyväksyn tämän tai mä otan alusta tämän pelin, niin sitten se on tosi hauskaa. Tai osakin sitä just uudelleenpeluarvoa näissä peleissä. Niin, että sä opit sitten, että mitä kannattaa tehdä ja muuta. Ja joo, opit nämä uudella pläänillä niin, sitten. Ja opit hahmojen aseet ja skillit ja niin, just paras kokoonpano. Ja Tai niin kuin ihan ekassa Firaxisen XCOMissa, niin muistat vaan, että sniperit on paras best. Ja sit sulla on neljän sniperin tiimiä ja menee vaan pitkin poikin maailmaa siellä one-shottailemassa kaikki vastaan tuli. Joo, mutta oikein tommonen hauska toi, mä en tiedä onko XCOM 2 tehnyt tommosia niin talonkokoisia möllejä vieläkään. Että ei mun mielestä, mä niin kuin hirveästi en pelannut XCOM 2, tai en pelannut läpi ikinä sun 2. Joo. I cannot confirm, mutta niin kuin, siis ei mun tietääkseni kyllä niin kuin, tolleen niin kuin skaalalta noin isoja. Tätäkään muuten tullut näissä, että aseet, kaikki tämmöiset niin voi mennä, se jos nimenomaan katsottuna tähtäyssysteemiin silleen, kun sä voit ampua noita vihollisilta noita ruumiin osia sun muuten paskaksi, niin sä voit käänteisesti myös sitten niin ihmisiltä voi mennä just tolleen, niin kuin esimerkiksi toi sun missin launcher siinä ensimmäisessä tehtävässä. Se olisi aika kohtalaa, koska vaikka muuten olisi mennyt hyvin, niin mäkin olisi ollut koko tiimi. Niin. Mä menisin just mennä sen talon kolmella ampuun sen singolla, mutta niin, sitten olikin jo liian myöhäistä. Tiedän, mä vähän venasinkin siinä, että niin kuin, milloin se tulee se missin launcheri sieltä, mutta not today. Kyllä. Bonuskuti tuli ja vei missä launcheri mennessään. Mutta ihan hauskaa, kun vaikuttaa. Tosiaan onhan tämä niinku selvästi aika, vaikka alkuperäinen XCOMin tekijä mukana, niin inspired by tämä Firaxisen XCOM. Mut just vähän tämmöistä. Niin, jos niinku siis alkuperäinen kato inspire sitä uutta. Ja niin se on. Nyt sitten taas niinku, se on se. Vuoroin vieraissa. Niin, aivan. Mutta siis kyllä se niinku pointti siinä on, että nämä pelit on aika pitkälti keksitty. Tässä ei hirveästi enää ole semmoista niin kuin tuunausta ja säätöä, mitä paitsi sitten just nämä rikkoutuvat aseet ja itemit ja kaikki tämmöiset. Niin, tämä on se toinen seuraava askel siinä. Tämä on vähän sitä, mitä mä odotin XCOM 2:lta verrattuna sitten niin kuin enemmän Nouniin sun muihin, että niin kuin kehittäisi sitä ja olisi just niin kuin rikkoutuvia rakennuksia tai oikeasti rikkoutuvia rakennuksia. Niin, silleen, niin kuin, että, ja tuon isomman skaalan eilineitä, mutta no, Phoenix Point niitä tarjoaa. Joskus sitten 2019. Niin, joo, tämä ei ole vielä valmis. Pientä laittoa vaille tosiaan. Niin. Se voi olla, riippuu kuinka kauan tämän kehittämiseen menee kautta, minkälaisia juttuja ne tähän keksii, niin me ehkä tehdään toinenkin varas lähtö siitä sitten aikanaan. Mutta mä vaan halusin tuoda tämän enimmäkseen ilmi, että tämä on olemassa. Joo. Jos haluatte lisää tämmöisiä pelejä, niin tukekaa Phoenix Pointia. Sitten saadaan ehkä. Kyllä. Eiköhän se siitä. Is Miguel. Is Mape. Is nelinpeli. Have fun, siis.